jolloin se koko prosessi on aika paljon lyhyempi. Silloin siinä ei niin kuin hallitus ole välissä ollenkaan, vaan avoin ministeriö toimii ikään. Nimenomaan varjoministeriönä laatii laadukkaat lakiehdotukset, jotka tulee suoraan eduskunnan käsittelyyn ja valiokunnan käsittelyn jälkeen, niin jos eduskunta niiden ehdotusten puolesta äänestää, niin niistä tulee laki, jonka esille tulemistaan. Tässä on hallituksen esityksestä vaan lyhyt lainaus, missä tämä sama asia on kirjoitettu auki. Eli silloin kun aloite on lakiehdotuksen muodossa, niin se esitellään lakina tasavallan presidentille silloin, jos eduskunta sen lakialoitteen hyväksyy. Eli tämä on tämmöinen tavallaan oikopolku tämmöiseen suorempaan demokratiaan ilman, että tarvii käydä koko tätä niin kuin reittiä läpi, missä voi kestää todella pitkä aika siinä kaiken kaikkiaan. Se mitä avoin ministeriö tekee, niin on mahdollistaa näiden ideoiden, kansalaisten ideoiden keräämisen, niiden joukkueistetun työstämisen erilaisten työkalujen avulla, kommentoinnin, keskustelun, tiedon jakamisen ja keräämisen, asiantuntijoiden etsimisen, näiden kansalaisille tulevien ideoiden ympärillä, siihen kehittää erilaisia työkaluja kumppaneiden, itse ja kumppaneiden kanssa. Ja näistä ideoista sitten osa, ne mitkä koetaan toteuttamiskelpoisiksi ja arvojen mukaisiksi, niin niitä lähdetään luonnostamaan sitten lakiehdotuksiksi ja lakiehdotusluonnoksiksi. Ja silloin se tieto, mitä on kerätty, niin sitä lähdetään muotoilemaan säädöstekstin muotoon ja samaan muotovaatimukseen kuin mikä hallituksen esityksenä on. Eli pyydetään sitten lausuntoja eri tahoilta, samoin kuin ministeriöt pyytää omiin lakiehdotuksiinsa. Ja kun se lopullinen lakiehdotusluonnos on valmis, niin se pistetään vireille sille määrätään vireillepanija ja edustaja ja näin poispäin, niin kuin kansalaisaloite laki edellyttää. Ja ruvetaan keräämään näitä sähköisiä allekirjoituksia, joka on se viimeinen vaihe. Ja siinä vaiheessa avainministeriön rooli on tiedottaa ja edesauttaa sitä sähköisten allekirjoitusten keräämistä, mahdollistaa myöskin paperisten tuen ilmaisujen kerääminen ja pidetään yllä sitä julkista keskustelua näiden aloitteiden ympärillä ja valvotaan, että ne etenee siellä siinä prosessissa, mitä tuossa aikaisemmin näytin siinä vaiheessa, kun se menee eduskunnan käsittelyyn. Ja tässä on vielä lyhyesti näistä ministeriön tehtävistä, eli levitetään sitä tietämystä ja osaamista kansalaisaloitteisiin yleisesti ja toimitaan kansalaisten ja kansalaisjärjestöjen ja lainsäätäjän välissä tai siinä rajapinnassa. Ylläpidetään sitä keskustelua sekä perinteisessä mediassa että sosiaalisessa mediassa ja kehitetään näitä joukkoistamistyökaluja, jotka voi olla esimerkiksi lakien vaikutusten arviointiin liittyviä asioita niin yhdessä ja kumppaneiden kanssa. Kanavoidaan juridista ja asiantuntijaosaamista niiden laadukkaiden lakialoitteiden aikaansaamiseksi. Ja pitkässä juoksussa pyritään luomaan sellainen prosessi, mikä voi toimia esimerkkinä varsinaisille ministeriöille siinä, että miten saa paremmin kansalaiset osallistettua siihen lainsäädäntöprosessiin ja tehtyä se mahdollisimman läpinäkyvän ja avoimen. Ja tässä taustalla ne riskit, mitä kansalaisaloitelaki semmoisenaan tuo ja miksi tämmöisellä mallilla halutaan mennä eteenpäin, on se, että eduskuntaan voi tulla liikaa tämmöisiä toimenpidealoitteen muodossa olevia huonosti valmisteltuja ja sinänsä toteuttamiskelvottomia aloitteita, mikä sitten vie ehkä uskottavuutta koko kansalaisaloitteelta tämmöisenä suoraan tai osallistavan kansalaisdemokratian välineenä. Ja toisaalta, vaikka olisi hyviäkin toimenpidealoitteita, niin siinä on potentiaalinen riski, että ne hautautuu sinne ministeriön valmisteluportaaseen ja ehtii joko rauhoita tai unohtua tai ylipäätään niissä kestää liian pitkään, että ne lopulta tulee sitten lakiehdotuksena uudelleen käsittelyyn. Silloin kyse on siitä, kuinka pitkästä prosessista, niin kuin aikaisemmin näytin. Ja tässä on vielä lopuksi niin kuin vähän tahoja, jotka on
joiden kanssa tehdään yhteistyötä ja jotka on mahdollista. Mutta ennen kaikkea homma perustuu siihen, että on talkoalaisia osallistujia, jotka omaa vapaa-aikaansa pistää tähän projektiin. Niitä toivotetaan lisää hankkeeseen. Ehkä jos jollain on joku kysymys nyt niin kuin saman tien mielessä, niin se voi esittää, niin kuin päästän sitten Maijan kertomaan kansalaisaloitteista eri maissa tai muissa Euroopan maissa. Oikeastaan sellainen kommentti, mitä minun pitäisi viimeiskin, kun kuulin tämän presentaation, niin sanoin, että tavallaan tuossahan on, että tässä jotenkin helposti vähän jää unohtuu, että tässä tavallaan tämmöinen tekninen näkökulma, mutta sitten tavallaan se, että nykyisestikin on olemassa kansanedustajillahan on oikeus tehdä lakialoitteita eduskunnassa, jotka usein vaan hukkuu jonnekin, koska niillä ei ole sitä hallituksen niin kuin poliittista tahtoa tapana, että varmaan se on yksi asia, mitä pitää miettiä, että just se, että hukkuuko myös nämä kansalaisaloitteet tähän samalla tavalla sinne vai että osaako sitten esimerkiksi just ministeriöt ottaa kopin siitä, että ne voi nimenomaan hyödyntää sitä kansalaisten niin kuin potentiaalista joukkoistamista siinä niin kuin muutkin, mutta se on varmaan otettava huomioon, että tälläkin hetkellä on paljon, esimerkiksi nyt on tämä laki tai tulossa tämä aloite tästä, tuli itse asiassa tämä tasa-arvoinen avioliittolaki, niin että esimerkiksi tämmöiset, että sitten jos ei ole vaan poliittista tahtoa, niin lähtökohtaisesti kaikki tiedät, että tämä on niinku tuhoon tuomittu progis, että tavallaan tämä dynamiikka pitäisi varmaan kanssa jotenkin miettiä, mutta varmaan voidaan puhua siitä sitten tänään. Nämä samat työkalut, toimenpidealoite ja lakialoite, niin nämä on kansanedustajien käytössä ollut jo, että nyt tavallaan samat työkalut tulee kansalaisten käytettäviksi myöskin ja siinä ne riskit just on se, että jos ne on hyvin valmisteltu ja niiden kohtalo on sama kuin kansanedustajien tekemien aloitteiden. Ja se on tavallaan se niin kuin osa just sitä riskejä tai sitä ongelmaa, mitä avoin ministeriö pyrkii taklaamaan. Eli se, että tuodaan siihen niin kuin media mukaan ja niin kuin vahva kansalaisten tuki, että sitä on vaikea kansanedustajien ohittaa tai pistää ikään kuin painetta siihen siellä käsittelyvaiheessa ja jo etukäteen ja julkisuuden kautta. Ja toisaalta se, että valmistellaan niin laadukkaasti ja hyvin, että periaatteessa voi ainoastaan niin ideologisin perustein vastustaa sitä, eikä esimerkiksi sen perusteella, että sitä ei ole tarpeeksi tutkittu tai valmisteltuista asiaa. Ja sitten tavallaan siinä tämä on ehkä tämä mahdollisuuskin, että se tasa-arvon avioliitto on aika hyvä esimerkki siitä, että tavallaan se ei tällä hetkellä näy kompastu vaan siihen sisältöön tai siihen, että ei eduskunnassa olisi tahtoa ajaa sitä läpi, vaan se niin kuin kompastuu tähän niin kuin oppositio-hallituskuvioon niin kuin keskustelemaan muiden osalta. Ja nyt tavallaan tätä kautta aloitteet ei välttämättä niin kuin juutu tähän dynamiikkaan, koska ne tulee tästä niin kuin ulkopuolelta, että se esittäjä ei ole niin kuin joko oppositiosta tai hallituksessa, jolloin siinä niin kuin on rajaamatta tämmöinen niin kuin valtapoliittinen peli. Nimenomaan, että ihan suurin piirtein saman sisältöistä asiat, mutta kun ne ei tule puoluepoliittisesti värittyneenä, niin niitä on helpompi tavallaan käsitellä asioina, eikä niin kuin poliittisena tai puoluepoliittisena kysymyksiä. Sieltä herra. Lainen Petteri. Mua kiinnostaa myös tuo hyötynäkökulma. Olette sitten listannut niitä hyötyjä, että onko siinä esimerkiksi kansallista kilpailukykyä edistäviä vaikutuksia. Lainsäädäntöprosessi on aika tavattoman hidas tällä, jos ajattelee mitä tahansa bisnestä. Jos kansalaispalaute tulee ainoastaan 4 kertaa tai kerran 4 vuodessa ja jos kuntavaalien muodossa, niin se on aika hidasta. Niin, varmasti se on yksi sellainen sivuvaikutus, mikä siinä on mutta ei ole niin kuin ollut eksplisiittisesti esillä. Siis mä en, selitäkö vähän lisää, mä en näe, että miten tämä niin kuin oikeastaan haittaisi mitään kilpailukykyä tai muuta, että mistä se vaikutus tulisi? Ei vaan mä kysyn just sitä, niin onko siitä jotain edistävää, esimerkiksi yritysmaailmaa. Esimerkiksi tulee mieleen, että se, että yksi mitä ollaan mietitty, että saataisiin niin kuin lainsäädäntöä muutettu sen osalta, että julkisiin IT-hankintoihin tulisi niin kuin edellytykseksi avoimen datarajapinnat, tai ne pitäisi aina ottaa huomioon julkisissa IT-hankintojen kilpailutuksessa, niin esimerkiksi sitä kautta niin voisin kuvitella, että tulee just noita hyötyjä sitten. Kuvitella, että auttaa esimerkiksi pienyrittäjiä. Mm-hmm. Niinpä. On sitten, koska tavallaan se aina yhteiskunnalliset uudistukset, nehän tulee oikeasti niin kuin jälkijunassa tavallaan, tai siis niin kuin lainsäädännössä. Uudistukset, ne tulee aina jälkimmässä siihen, mitä tavallaan oikeasti on se reaalitoissa tapahtuu. Että onhan se tietysti mahdollista, että tästä äkkiä tulee niin kuin viikossa se 50 allekirjoista ja sitten niin kuin menee niin kuin jotain. Totta kai se mahdollistaa sen, että se niin kuin etenee siis niin kuin suhteessa nopeammin, ehdottomasti kauemmin.
semmoinen kommentti vielä, että voi siinä mielessä olla myös niin kuin yritysmaailmaa ehkä haittaavia asioita, että nostetaan tapetille jotain luonnonsuojeluun tai johonkin muuta sellaisiin arvoihin liittyviä asioita, että kansalaiset todella haluaa sen puskea lävitse, ja jos sille riittävät perusteet löytyy, niin silloin sellaista saatetaan hyvinkin yrittää. Et siinä mielessä niin kuin kaikki ei välttämättä ole niin kuin yritysmaailmaa tukevia, että voi olla jossain mielessä, mutta tarkoitus ei tietenkään pyrkiä mihinkään vastakkainasetteluun, vaan pyritään kuulemaan kaikkia eturyhmiä näitä perustelujen luomisvaiheista. Niin, voihan luonnonsuojeluasiat olla, nehän voitaisiin olla sitten jollekin yritykselle. Niin, se on niin. Jollekin, siis onhan siinä tavallaan niin, että se on aina puolensa ja puolensa kaikissa. Jotta pystytään aikataulussa, niin tämä on se, just sen tyyppistä keskustelua, mitä näissä workshopeissa aina käydään. Ehkä niin kuin esitysten jälkeen. Vielä ennen kuin mä annan Maijalle puheenvuoron, niin sen verran tarkennan, että nämä lakiehdotukset ainakin alkuun, mitä avoinministeriö pyrkii tekemään, niin ei siis ole, eikä varmaan jatkossakaan ole niin mittavia massiivisia lainsäädäntöuudistuksia, jotka koskee monia eri lakeja, vaan tyypillisimmillään ne on niin kuin sellaisia asioita, jotka jää vaan tekemättä ministeriöissä muiden kiireiden takia, että se voi olla yhden lain, yhden pykälän, yhden momentin muuttaminen, joka koskee ehkä monia ihmisiä. Ja se on niin kuin helppo saada läpi, ja jos tulee valmiina lakialoituksena, ja jos on sen niin kuin läpiviemisestä helppo päättää, mutta ministeriössä niitä ei vaan ole aikaa kaikkia valmistella. Et siinä on niin kuin iso resurssi, mikä on käyttämättä. Niin siis sitä, että tosiasiassa se on siis hyvinkin semmoista niin kuin pientä kiipertämistä varmasti niin kuin aluksi, että eihän missään tapauksessa tarkoitus mitään niin kuin kokonaan uutta lakia keksiä tai niin kuin koko lakia muuttaa, vaan siis nehän on hyvin tämmöisiä, että siis niin kuin jotain sanamuotoa tai jotain. Tai ainakaan välttämättä siis, että niin, ne ei ole meidän tavoitteet, ei ole se, että niin tulee niin kuin suunnattomia niin, lainsäädäntökokonaisuuksia heti alussa. Niin, muutenkin tuntuu, että kokonaan joku uusi laki, missä on 100 pykälää, niin se tuntuu, varsinkin sellaiset lainsäädäntöuudistukset, siis jotka koskevat monien eri lakien muuttamista, niin mutta ne on lakiteknisesti aika monimutkaisia. Mutta hyvä, mä päästän Maijan.